Mago Group tarjoaa kattavan valikoiman kaupan myymälä- ja varastointikalusteita. Magon nopea kasvu kansainväliseksi yritykseksi ja suurten kauppaketjujen suosion saavuttaminen on perustunut sen innovatiivisiin ratkaisuihin ja moderniin huipputeknologiaan. Nykypäivänä Mago on yksi johtavista hyllyjärjestelmien valmistajista ja omaa laajan jakeluverkoston ympäri maailmaa. Suomen ja Ruotsin markkinoinnista vastaa Coolforce. Magon innovatiiviset ratkaisut tuovat uusia mahdollisuuksia tavaroittaa tuotteita. Monos-hyllyratkaisussa on ainoastaan yksi taustalevy säätöputkien välissä. Tämä antaa lisää tavaroitustilaa syvyyssuunnassa 45 mm per puoli. Ainutlaatuinen etuhyllyratkaisu antaa mahdollisuuden tavaroittaa turvallisesti jopa 2000 kiloa per jakso. Oivallisen etuputkiratkaisun johdosta hylly voidaan kuitenkin tavaroittaa ehjällä feissillä, joka luo näyttävän ja myyvän ilmeen tuoteryhmään. Samalla ratkaistaan helposti yleinen ongelma nykyratkaisuissa, joissa painavat tavararyhmät tuottavat ongelmia tavaroituksen suhteen. Monos-hyllyratkaisuissa ei tarvitse tyytyä vain sileään tai reikälevytaustaan. Valittavana on 4 eri vaihtoehtoa. Aaltotausta, aaltotausta reijitettynä, verkkotausta ja rekkitausta. Selvää kustannussäästöä syntyy monosratkaisulla, kun kaksipuoleiseen hyllyyn tarvitaan vain yksi tausta jaksojen keskelle. Suorakaiden rekkitaustaa käytettäessä varusteetkin asennetaan suoraan taustaan. Varusteluratkaisuissa voi hyödyntää monipuolisesti myös moduulin säätöputkia. Värejä löytyy melkeinpä loputtomasti, jokaiselle mieleinen. Magon mega- ja monos-hyllyratkaisut ovat runsaiden varustelu- ja muunneltavien ulkonäkömahdollisuuksien johdosta uusi ja innovatiivinen ratkaisu kaikkeen myymäläkalustamiseen 2000-luvulla. Kauttamme saa kattavan palvelun suunnittelusta asennukseen. Ota yhteyttä, palvelemme mielellämme. Coolforce.